Joo. Tultiin käymään tässä Kirkonkylässä. Täällä on Tommola on nyt tällä hetkellä ihan kuiva. Siellä ei ole tällä hetkellä yhtään mitään. Me mietittiin poikien kanssa tosi pitkään, että halutaanko me lähteä tulla tänne. Tää on ihan vitun kuumottava mesta. Täällä ei niinku tää vetää vertaa ihan Tommolan hämärimmillekin kujille, et vittu mä en oikeesti halua olla täällä kauhean mielellä. Hermostuttaa aivan saatanasti, mutta vittu ei oo niinku ikinä tehnyt mieli näin paljon. No siis niinku tästä näkee kuinka villiä täällä meininki oikeesti on. Niinku katoppa nyt tässä näin. Ihan avoimesti jätetty niinku 1, 2, 3. Tossa on vittu 3 MF. Vittu ei siis niinku ihan vitun tajuton meininkiä. Ei vittu siis niinku ihan. Mä oon ihan rehellisesti sanonut, että ikinä ei oo kyllä kuumottanut näin paljon. Mennään. Eikö me sovittu hyväksytään? Eikö me saatu tulla nyt hakee? Onko sun nyt yhtään? Onko sun nyt mitään akuuttia poista? 2 eetä! Vittu, mehän oli puheessa! Joo. Olisi 2 kertaa muut bändiin. Sitten tuli 2 kertaa bändiin klassikka. Mitä siis väleissä? Onko se kerran vai 2? Hmm.